Ottaa ulti, ottaa ulti. Kyllä, no se mitä sitä. Ne vittu se jetti meni. Last player standing. Reina, after you take from the fallen, what remains? Kulttasiksä? Vaikuttavaa. Jos tuo eilenkin ulti orbino tässä, ei oo. Aamme pitää lähteä tänne päin, tää kultainen on se. Mikä? Miten se kuoli? No ei ainakaan varmaan voita tätä. Silloin kuulta ne pyssi sinne oli. Olisit jäänyt katsoa se kuulta. Mä se menen sinne ylös. Ylhäällä tulee. Se on jetti, se varmaan tulee laatikoille. Let's see their jet fight without wind. Ei ainakaan mennä selle. Ok, toi A on aika paha. Se A pitää ottaa. Holy shit murder. Likka paljon. Tuo alle, mä tapoin täällä kaksi. Mä tulossa. Vittu. No, sä seisoit siellä. Pidit jotain kulmaa. Mä kuolin. No, ei noin alle. Jettistä 40. Joo, ei se enää ole enää mitään oo, kun sinä plänttäsi se eli. Tää räjähtää joku. Kuka tappu tuon? Jeti, tapoiks jeti? Joo. Hyvä. Paljon norbea. Mulla näkyy tää juttu vieläkin punaisen. Mä painan tabii. Kato. Ai täällä on ulti orbi. No ei tota ei voi saada. Täällä on orbi, sun pitää aina tuottaa mistään ulti orbi on sulle. One enemy remaining. No charges.
Flashbang! Flashbang! No button. Save the day. I'll find you. I did. Again. Their fear is a crack in the track. Joo, katot missä on orbea, juoksit sinne. Meille katsi varmaan auttaa sitä BSK niin paljon orbea. Make them fight for it. Joo, lähdet sinne liikkeelle. Oh, no tuhun kanssa ottaa te ulti. Jep, se ottaa se ulti. No, no kaikki A. No, hyvä, vielä vielä. Judiket, me saadaan puolustukseen vittu. Stinger. Jep, no me saat, no tää ehkä vähän. Sä oot asiaa. Ehkä. Nyt on aika vaikee tuoda. Nyt niille orbeen enää niin paljon merkitys, koska kultainen pyssy ei kovin hyvä. Ja vaikka ulti, jos sais se suutiin, niin se käy kovin hyvä. Oho! Oliks toi sun eka oppitappa? No ei. Prepare for hell, fuck! Spike planted. Mikä? B? C. Enemy C! Ai vittu. Se on mulla seinä. Vittu, hän ei ihan ehtinyt ampusta. Attackers win. Ei sitten. Aina mä vielä yksi. En mä jaksa. Varmaan siellä oli korkeampi vitu asias kuin mulla. Mä kuolin 5 kertaa. No okei, ne voitti.